Tuolla on rakkipaikka. Oho. Mitä tässä lukee? Eesti jäätistä. Se on Viroa. Mennään. Missä ollaanko me nyt tuolla? Eli... Joo, eli nyt me ollaan menossa katsoa ensimmäisiä eläimiä ja tuolla on yhtiöeläimiä. Mutta me katsotaan jossain vaiheessa. Joo. Maailman paras sää. Sataa kesälomalla. Sen jälkeen tästä maasta ketään sataa ihan kaatama. No ei nyt ihan kaata, mutta joo. Katsokaa, ton nimi on Illu. Mikä se tulee mieleen? Ton nimi on Illu, ton paikan nimi. Joo, tää on varmaan joku tämmönen... Oho. Olin menossa syömään, en oikeesti. Tuossa tuolla on kurkki. Se on patsas. Kato! Kato. Se on tommonen. Tuolla ei oo mitään. Tuolla ei oo mitään muuta. Mut tommonen on sen aitaus. Ja se on tossa. Tässäkin on 2 lintua. Ne on varmaan kurkki. Ja ne on tossa samassa aitauksessa, toi 1 lintu varmaan. Toi toinen varmaan on isä ja toi toinen on varmaan äiti. Ei voi tietää. Täällä on seuraava ja tuolla on saapiaakkoja. Ja miten onks tuollakin? Sitten tuollakin on. Ja niillä on tämmönen paikka. Kattokaa, tuolla yhdellä on varros. Eiku, mikä toi on? Äiti, katso, tuolla yhdellä on tommonen juttu. Nyt täällä on kapkaa. Sieltä tippuu kato vettä. Kiva. No niin, ottakaa. Tuolla on tommonen... Ottakaa. Jossain tuolla, niin on siellä toi karvanen kanssa päättyykö. Niin siinä on sika. Sitten se on tommonen aitaus. Joo, tässä on tämmöset. Ne on tuolla sisällä. Me ei nähdä niitä, kun ne on tuolla sisällä, niin me ei nähdä niitä. Kato vaikka täyskasvuna. Ja ne on tommosia eläviä. Tää pitäisi olla jossain alpakka, mut missä se on? Tossa on tommosia eläimiä. Mikä sen nimi on? Laklammas. Sitten niillä on tommonen aitaus. Kattokaa, niillä on tommoset höyhtet tuolla. Kuulitteko sä äiti sen? Täällä pitäisi olla duukasika. Sillä on tommonen aitaus. Tässäkin on duukasika. Tuossa on tommostia. Tuolla takanakin on 1. Sitten niillä on tommonen aitaus. Ja sit tää on muuten Viron tämmönen, tää ei oo Suomen, vaan tää on Viron tämmönen eläintarhapaikka. Ja sen nimi on Takiin. Täällä pitäisi olla tämmösiä eläimiä. Noi eläimet täällä, ei kun täällä päin joo. Täällä on Bumbaa. Ui, tossa kattokaa, tossa on hylje. Kohta se hyppää. Kohta se hyppää meidän päälle. Kohta se hyppää tosta vaan sellainen bluu. Se menee tonne, Jenni. Ei tosta saa hyvää kuulla. Ei jos se nousis tonne ylös. Kyllä kohta tulee hengittää. Tuolla on... Tuollakin on toinen. Tuolta. Se makas tuolla, että se näyttää. Tuolla on toinen. Tuolla on toinen. Siellä on 2. Noi on pari. Noi on varmaan mitä se on? Passa tänne päin. Huhu. Hylje. Mursu. Se on hylje. Toka. Masentuminen se masentuu. Se on kyllä toi hylje. Mursu. Eki. Ja niillä on tämmönen aitaus.
Ne vaan vetää. Ja ne on siis yljeitä. Fitness. Se on fitness. Se hoikistuu. Näin Tonne sen kauan. Toi läski tulee nyt tänne. Jonna, sun olisi pitänyt ottaa se vesijuttu nyt. Joo, heitä tonne. Ai tule nyt! No niin, mennään. Mikäköhän nää tuolla pitäisi olla? Mut sillä on kuitenkin tommonen koppi. Siellä pitäisi olla jotain tämmösiä. Sitten täällä on tämmösiä. Ja siellä pitäisi olla joku. Kattokaa, tossa on apina. Tossa on apina. Se on aika vanha. Näköjään näitä. Sitten tossa on sen paikka, missä se asuu varmaan yksi. Tuolla on noin samat. Tuolta kurkistaa tommonen. Katsokaa, toi kiipeilee. Tossa on yksi. Tuolla on yksi. Kato se on. Sitten niillä on tämmönen asumuspaikka. Täällä menee nyt. Tuolla on joku pikku. Tuolla on tommonen, No nyt se sit menee. tuolla on tommonen pikkujuttu oli. Siellä oli Atsa tai Aku on sen nimi. Tuolla on kissa. Ei se on nimi, on Karakallon kissan näköisen. Tuolla pitäisi olla luitakas, muuten. Tommonen on sen asumuspaikka. Tuolla pitäisi olla luitakas, mutta sen asumuspaikka on kuitenkin tommonen. Tain. Tuolla on tommosia ihme juttuja. Ja sitten niiden asumuspaikka on tommonen. Ne on Kaatti ja Ninna Karu. Tässä pitäisi olla manmusti. Tossa on Ilves. Toi on kissaeläin. Aika hieno. Sen paikka on tämmönen. Täällä on näitä Ilves. On. Nurkan takana. Toi yksi on ihan sairaan pitkä toi valkoinen. Tuolla on papukaija. Sen paikka on tommonen. Sitten tuolla on vihreitä ja niiden paikka on tämmönen. Toi piti ääntä. Kattokaa, tuolla on pikkutiikeri häntä. Ja sit sen suntu on tämmönen. Tuolla on lintuja. Moi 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 moi. Joo, ja siis mä en oo kuvannut nyt tätä päivää. Mä en oo siis koko ajan. Mutta me ollaan ollut vaan syöty laivassa ja sit ihan vähän sappailtu. Kattokaa, tuossa on jääkarhu. No tarkennan nyt siihen. Noin, tuossa on jääkarhu. Ja se asuu tämmöisessä paikassa. Aika isossa paikassa, koska jääkarhu on, mut se on tosi makeeta. Mä en oo ikinä nähnyt jääkarhua. Joo. Toi näyttää vähän pelottavammalta toi Tämähän jääkarhu. on iso mölly. Mietin nyt, kun tollainkin tulisi suoraan. Pääseekö tuosta pois? Siis kun se söis meidän. No on se muutenkin kauhea vittu kokonaan. No, Raukkapalkaa, se on lyönyt Se jonnekin kävelee silmänsä. Ja silloin Se kävelee ihan kun niinku joku jalkakin on. random. Se kävelee ihan randomissa, se menee sillä Nyt kattokaa, se tulee läpi tuolta ovesta. Nähdään seuraavassa elämässä. Kattokaa, siellä on pikkunen. kato millaisen kuvan mä sain siitä. Siellä on ihan tommonen miniskirjakarhu. Sitten tuolta tulee sen äiti. Ton pikkunen. Laki on joku eläin. Ja se asuu tämmöisessä paikassa. Toi toinen on satuttanut jalkansa. Toi toinen on satuttanut jalkansa. Eikö siis se ei ole satuttanut, mä katsoin vaikka, että sen pää on. Tuolla on pesukoiria. Kattokaa, tossa on, se on näin isossa paikassa. Tuolla on lintu syömässä ton tiikerin lihaa. Nyt me mennään kattoo sarvikuonot, norsut ja sitten mitä muita. Ei varmaan muita tänne mennä katsomaan. Tää on siis sarvikuonot ja norsut, ainakin pitäisi olla kuvaa. Tossa täällä pitäisi olla sarvikuonoja, mut ei oo. Mut se asuu tosi iso.
Se asuu näin isossa paikassa. Nyt kattokaa me. Tuolla on tommosia. Niin on aika... Sitten tossa ilmenee vesiallas. Ja tuolla ilmenee sitten tommonen. Tuolla on pikku Magnusta ja nyt ne pelästyi, niin lähti pois. Sitten tässä on. Katsokaa, tuolla on sarvikuona. Lakipuki taas. Tääkö siis linnut? Mä yritän tulla vähän kauemmaskin noille. No ei vaan noin muut kattoo tuolla sellainen. Että mitään hitsiä. Ei oo, mutta no niin. Nähdään sit seuraavassa klipissä. Tuolla on söpöjä lintuja. Tuolla on hyvänä. Se ei tullutkaan tuolla. Joo. Ja niillä on näin iso paikka. Nyt uskallat työntää kättä. Joo, heippa. Tuolla on hevosia. Tossa on hevonen ja sitten tuolla kopissa on hevosia. Ja niillä on tosi iso tää niitten aitaus. Mut nähdään se taas seuraavassa. Tuolla on kenguru ja sillä on Tää on joku tällainen. kääpiökenguru. Niin, se on noin pieni. Tuolla on jotain tommosia eläimiä syömässä justiinsa. Ja niillä on tommonen aika tosi pieni niinku paikka, kun niitä on kuitenkin aika paljon. Täälläpäs on kenguruita. Katsokaa nyt, tuolla on kenguruita, sitten tuollakin on vielä kenguruita. Kyllä te olette nähnyt, kun kenguru hyppii. Tossa on kurki. Tuolla on kurki. Se on helioitauksessa ja se oli kumppainen lähelle, mutta joo. Kattokaa, tuolla on vähän pitkät noi sarvet. Se on ihan niinku pora. Ei voi tietää, onko se pora. Sitten tuolla ja sitten tuollakin on. Toi näyttää kyllä peuraalta, mut joo. Joo. Nähdään sit, kun me ollaan asuntoautolla. Ei olla vieläkään mennä sittenkään. Ei nähdä sittenkään vasta. Ei nähdä sittenkään. No yksi. Ei nähdä sittenkään silloin vielä. Vaan mä näytän teille kamelit. Tossa on kameli. Tossa on kameli. Tossa. Tästä muuten pääsee lähemmäs kattoo. Siis tossa on yksi kameli. Ui! Tää pitää näyttää. Tossa on tommonen pikku kameli. Sitten tossa on tommosia kameleita. Mikä on kameli? Ehkä toi kameli. Tossa. Niin toi. Ei. Mikä? Toinen. Ai toi ruskea. Okei, nyt nähdään. Okei, nyt nähdään sitten, kun me ollaan tuolla asuntoautossa. Mulla on yksi asia. Niin? Voitteko te käydä tilaa Julia puisti näin, koska sit kun tulee 100 koa, mulla on nyt kai 89 tai 88 tilaa. Ja sit kun tulee 100 koa täyteen, niin sitä ei ole special. Joo, menkää tilaa. Näistä asuntoautolla. Tuossa on pikkususi. No, tarkennan nyt. Tää ei tarkenna. Tuossa on pikkususi. Nyt mä otan kuvan. Näin.